Joo. Elikkä pelipaikoilla ja kuten huomaa, niin pikkusen lunta paiskoo. Mutta eipä siinä mitään. Tässä olisi ensimmäinen leiripaikka ja aamulla sitten lähdetään metästeleen jonnekin tuonne. Tästä sitä mennään huomenna aamulla sitten ylitteet. Heilahtaa. Ja tunturia kohti. Lunta sattaa ja täällä ollaan Kalnoaivin tien varressa, niin tämmöistä on elämä. Tässä on tarkoitus nukkua. No, sehän on mahtava syyskeli. Pikkusen on lunta. Toivotaan vaan, että se vielä tosta sullaa kuitenkin ennen kuin talvi tulee kunnolla. Mahtava keli, mahtava keli. Eipä siinä. Jonnekin tuonne sitä lähetään. Siinä oli telttapaikka ja ei muuta kuin sissi kerää kamppeet pois ja siitä ei paljon jälkiä jää. Kuten huomaa, niin lunta on ihan yllättävästi. Vielä ollaan hengissä. Vasta lähössä. Taipaleelle. Jees, kohta ollaan joen ylityksen kohdalla. Liekkä se tuosta Mökkipaasen kohdalta kääntyy sinne rantaan. Siinä olisi meidän joen ylitys. Katsotaan, onko se Atsajoki. Jotenkin tästä pitäisi päästä yli. Siinä on kaikenlaista risua viritelty. Ja tuostaan pääsee kumisaappaalla vierestä, joo. Sieltähän se sumusta paljastuu. Huh. Hienot on maisemat. Heti kämpän vieressä. Kyllä kelepaa. Siitä se aamu lähtee. Ei muuta kuin reippaasti mettähommi. Siellä on kämppä oottelemassa. Rapsakka on keli. Mutta katsotaanpa, jos täältä jotakin löytyy. On se hienon näköistä. Ja kämppäkin pikkusen näkyy vielä tuolla. Ainakin yksi puto. Hieno
on Peela, hieno, hyvä. Hyvä Peela, tuo tänne, hyvä. Sillä lailla jätti hyvin. Hieno, hyvä. Katoa, siinä on kohta kahviveet valmiit. Kuvaa, kun Peela on lämpöä. Siellä on ihan oma pieni yksiö siinä. Pussiin. Siellä. Niin, Peela levähtää. Ja pienenä yksityiskohtana siellä on pää alla tyyny, sillä oikein mintti alla. Mahtava fiilis täällä tunturissa. Meillä tuli viime yönä, vai toissa yönä tuli jo lumet, mutta ei se kuule linnunsaantia haittaa. Itse asiassa, näytäkö Jontte, siellä taisi olla jotakin pientä? Ei täällä ihan paljon, joo, siellä on. Joku haisee. Nosti jo nokkaa niin uhkaavasti. Se on tuossa varmaan kumpareen takana. Voi olla joo. Ne linnut taas, että mihin ne piiloo. Siinä on kyllä hyvällä paikalla kämppä. Ei voi muuta sanoa. Joo, mettä on märkä ja puut on märkänä ja nuotiokin on vähän märkänä, mutta eiköhän se siitä. Aina jaksaa odottaa, kun on jotain luvassa. Riekot on syöty ja itse asiassa meni pastan kanssa tällä kertaa ja pikku ripaus chiliä mukaan. Ai että oli, sitäkin tuli yllättäen liikaa, mutta että oli kyllä kiva piristys. Tässä vähän iltaa vietellään ja muutama toti ja sitä kai pääsee kohta nukkumaan hommiin tuonne. Aamumetille. On kyllä hienoa maisemaa. Me tämmöiselle törmättykään aikaisemmin. Sulle. Hienoa. Perla. Siinä no anna jo. Hienoa. Ota minä oikein tää puhuttaa. Iso vötkäle. Tätä kuule syön tänne, että heilahtaa. Sieltä puitten välistä pilikottaa jo pakettiauto. Niin se vaan matka lähestyy. Loppu pistetään.
Sulappö lähti ainakin. Taisi puota kummin. Ainakin toinen. Yksi aina tippuu. Menee. Voi ei. Eikö mukaan jää? Seisoo saatanata. Hyvä! Tuo! Tuo! Tänne! Hyvä Peela! Hyvä! Silimäisä paralla. Hieno! Hienosti! Hyvä! Tuo! Se toinenkin oli perhana Se tässä. tipahti vaikka vähän eteenpäin. Hienoa! Tuo tän! Tuo! Tänne! Tuo! Tuo! Peela! Tuo! Tänne! Hyvä! Tuo! Hieno Peela! Tänne! Hieno! Irti! Hyvä Peela! Näytähän vähän mitä sieltä löytyy. Oi perke, kyllä. Pankas poikki. Aika! Mikä siinä perlalla? Onpa niin luonnon värinen, että pitää oikein zoomata. No niin, perille on tultu. Huhhuh. Siitä vielä matkalta tosiaan pari kappaletta tuli lisää. Siitä on teltta lähtenyt ja siihen pieni jälki jää, mutta kyllä se luonto korjaa. Ei muuta kuin kohta taipaleelle. On siinä hienot maisemat. Kyllä kelepaa. Ja niin on tiessäkin vaihtelua hienosti. Kyllä kelepaa. Tuosta sitä on Kauheita kivenmurkoloita. Tuo kivi kiertää tällä lailla. Siinä paskaa ja sitten varsinkin kun on jää alla. Siinä on vaan kiviä tuossa näkyy. Joo. Se on urriin tarttunut. Ei tuossa pitäisi isoja olla kuitenkaan auto keskellä. Huhhuh. No sen pääsi mennä. Voi perkele. Siinä on uponnut koko siinä. Tosi hitaasti. Koeta. Oi. No, Meni se siitä vielä. epäilyt. Epäillä soppi. Siihen se hylkyy tämä.